Tervehdyksiä tämän kanavan seuraajat. Anteeksi nyt tämä keskeytys taas. Eli siis per henkilö tämä velka on jo valtavan suuri. Ja kysymys on siitä, että meillä on nyt monia muitakin ongelmia kuin tämä velkaongelma. Meillä on koulujen tilanne. Se kyllä nyt aletaan jo yleisesti puhumaan. Opettajatkin ovat tulleet julkisuuteen. Siitä he eivät tahdo uskaltaa puhua, että koko peruskoulu olisi täysin epäonnistunut, koska vaikka he tavallaan sen sanovatkin, mutta he eivät pelkäävät sitä, että heiltä menee työpaikat. Eli toisin sanoen, niin koko tämä järjestelmä on romahtamassa, opettajien motivaatio on katoamassa, koska tämä homma on ollut niin, että kouluissa on koko ajan keksitty uusia tämmöisiä, jotka ei ole pedagogisesti perusteltavia ollenkaan. Ne on ollut tämmöisiä radikaaleja kokeiluja jostakin sieltä DDR:nkin menneisyydestä, kun se on ollut tämmöinen vasemmiston lempilapsi tuhota tämä meidän koulujärjestelmä. Eivät he tietysti ole tarkoittaneet, mutta kun se lähtökohta on täysin väärä. Koulujärjestelmä pitää olla sellainen, että se kannustaa yksilöitä kehittymään heidän omassa tahdissaan. Eli ne, jotka on nopeasti kehittyviä, niin heillä pitää olla mahdollisuus suorittaa se kouluprosessi mahdollisimman nopeasti. Ja ne, jotka tarvitsevat erityistä opetusta, heillä pitää pysäyttää se siihen tahtiin, että he jotain oppivat. Tämmöiset ajatukset, että kun on siellä koulu kiusattuna ja tämmöisessä, niin näiden esittäjät eivät ole varmaan nykykoulussa edes minuuttiakaan olleet. Siis se on ihan kauhea paikka. Siellä siis kiroillaan, haukutaan, mitä tahansa opettajia huoritellaan, ihan mitä tahansa. Siis siellä ei ole minkäänlaista kuria. Kun ei lapsilla ole kuria kotona, ne jopa haukkuu ja huorittelee omia vanhempia. Niin tietysti se on vähän ääritapa, mutta kuitenkin sellaistakin jo pääoppukiseudulla tapahtuu ja sitten on jotkut vanhemmat jo kirjoitelleetkin. Mutta siis tämä tilanne on niin kuin aivan järjetön. Tämä ei niin kuin hedelmällinen kenenkään kannalta, ei oppilaiden, opettajien, ei. Kyllähän siis se, että oppii johonkin, tämä kaikki on ihan silkkaa soopaa. Siis ihminen pystyy oppimaan pienemmässä ryhmässä ihan kunnolliseksi kansalaiseksi. Opetus voidaan jakaa sillä lailla, että se tapahtuu jossain muualla kuin siellä koulutilassa. Kyllä sitä pystytään järjestämään. Ensisijaisesti kotikoulu on vastaus niille, joillekka se sopii. On paljon ihmisiä, joillekka se sopii, ja jos sitä tuetaan, ja se on helppo tukea, kun tuetaan sitä, että vanhemmat on lasten kanssa. Eli kehitetään sitä tämmöistä järjestelmää niin, että se mahdollistaa, että vanhemmat voi olla siellä kotona lasten kanssa ja valvomassa sitä hommaa. Mutta sen voi tehdä myöskin niin, että jos siellä ei valvontaa ole, se voidaan keskittää, että useammat lapset ovat 3-4 lasta, voi hyvinkin mennä jonnekin kotiin. Ja silloin siellä on vuorotellen vanhemmat valvoo sitä hommaa. Mutta nykyaikana se on helppo järjestää myöskin sillä tavalla, että tapahtuu etäopetus. Eli siellä on opettajat, joku huippuopettaja mielenkiintoinen, ja silloin lapsi seuraa sitä. Ei siinä nyt mitään yhteiskunnan syrjäytymistä tapahdu sillä, että oppii jotakin. Sillähän syrjäydytään, kun ei opita mitään. Kyllä yhteiskunnan tavat ja muut sitten saadaan ja päinvastoin siis tämä yksityiskoulujärjestelmä myöskin takaa sen, että silloin lahjakkaat pääsee etenemään ja kaikki järjestyy. Siis monimuotoinen koulujärjestelmä, joka ottaa huomioon lasten kehityskyvyn ja vaiheen ja tällaiset ja nimenomaan, ettei lapsia panna tekemään vastuuta, niin kuin tämä emeritusprofessori sanoi, että kun se on noin 20-vuotiaana, kun ihmisen aivot ovat kehittyneet niin, että ne pystyy tällä tavalla tämmöistä tietynlaista itsenäistä
suunnitteluratkaisua tekemään, ohjaamaan tavallaan itse omaa toimintaansa. Niin sen takia se pitää tulla vanhemmille, siihen niitä vanhempia tarvitaan. Ja näin ollen tämä kouluhomma on yksi tärkeä osa tässä asiassa. Eli se pitäisi saada kuntoon. Sitten meidän koko tämä terveydenhuoltojärjestelmä, se on lähes kaoottinen, se pitäisi saada kuntoon. Ja mä olen ehdottanut niitä useita ehdotuksia, mutta mennään nyt vaan siihen, että meillä on todella suuria haasteita koko yhteiskunnassa, niin taloudellisia kuin yhteiskunnallisia ja muita. Ja nyt tämä hallitus, joka meillä on ollut, niin se on kohta 4 vuotta saanut näyttää, mihin se pystyy. Eikä se ole pystynyt ratkaisemaan näitä ongelmia. Ja päinvastoin ne ongelmat on pahentuneet. Joten kysymys on vastuusta. Ja nyt me suomalaiset voimme panna tämän hallituksen puolueet vastuuseen sillä tavalla, että me emme heitä äänestä. Eikö se ole helppoa? Toinen päivä huhtikuuta on eduskuntavaalit ja silloin sinä voit tehdä ja näyttää sitä, että jos sinä et hyväksy sitä, mitä tämä hallitus on tehnyt, tai arvioit, että se ei ole kykeneväinen näiden puolueiden kautta muodostamaan sellaista hallitusta, joka saisi jotain sellaista aikaan, että nämä ongelmat saataisiin joko ratkaistua tai joka tapauksessa niiden ratkaisemisessa päästäisiin eteenpäin. Kyllä mun nähdäkseni tämä hallitus, vihervasemmiston hallitus, on paukkunsa syönyt, eikä niillä mitään järkeviä ehdotuksiakaan tunnu olevan. He ovat kerta kaikkiaan jämähtäneet, he eivät kykene enää näkemään vaihtoehtoja eikä toteuttamaan niitä. Ja nämä keskustelut, politiikan keskustelut, niin ei niissä oikeastaan enää ole mitään sisältöä, kun ei ole mistä keskustella. Tämmöisiä ajatuksia minulla tässä teille oli. Jos haluatte olla minun kanssa pohtimassa, älkää epäröikö, tilatkaa tämä kanava. Ei maksa mitään. Jos tykkäsitte, peukuttakaa. Minä peukutan teille. Tykkääminen, peukuttaminen. Sen tärkein asia on, että tämäkin video leviäisi. Ja mahdollisimman monet ihmiset rupesivat miettimään nyt, mitä pitää äänestää, miten me selviämme Suomen, miten Suomen kansa parhaiten selviää, minkälaisen hallituksen me tarvitsemme. Eli ensin meidän pitää katsoa, missä me olemme, miettiä sitä, mihin me haluamme mennä ja miettiä, kuinka sinne päästään. Kiitos teille oikein paljon ja jatketaan taas uusien mielenkiintoisten aiheiden äärellä. Kiitos paljon. Hei hei!